Tervetuloa sunnuntai-päivään. Ajattelin lähteä tästä heti käymään salilla. Unohdin aurinkolasit kotiin. Täällä paistaa aurinko, hirveä tuuli, täällä on kylmä. En tiedä. No, mennään lämmittelemään salille. Sillähän se selviää. Mutta kattokaa nyt tätä keliä. Onhan tää nyt ihana. Ja mä rakastan, miltä merihoka näyttää, kun aurinko paistaa. Eetu on tullut nyt tossa aamuyöllä kotiin, niin mä jätin sen nyt rauhassa nukkumaan kotiin. Ja ei ole hirveästi suunnitelmia tälle päivälle, mutta Eetu lupasi, että me mennään metsästämään mulle vapupallo. Ja Eetulla on yhdet promokuvaukset, jotenka me hengaillaan yhdessä vasta sit illalla. Mutta joo, katsellaan mitä päivä tuo tullessaan. Mulla on tosiaan töistä vapaata. Mulla on ollut koko viikko tossa kaiken näköisiä PR-tapahtumamenoja ja töitä ja kaikkea, niin sitten en ole hirveästi oikein mitään somejuttuja kirjannut kuvaileenkaan. Tällä kertaa mulla on nytten täällä Libre-käsivarressa, niin pystyn seuraamaan mun sokereita. Vähän on korkea, mutta tällä mennään. Ja koska en ole syönyt vielä aamupalaa, niin mä toivon, että tää tästä urheilullakin tasoittuu. Lähdetään. Reenaa. Vähän silleen feng shui pilalla, koska mulla on sama paita kuin viimeksi. Kun mä tein tätä vlogia ja mä kävin salilla, niin mulla oli sama paita. No joo. Täällä kaikuu, niin musta tuntuu, että tää äänenlaatu on varmaan tosi shit. Siis mä lähdin tuolta salilta, kun yhtäkkiä sinne tuli tämmönen sunnuntai-aamuruuhka. Ja siitä kaikki kuntopyörät oli varattu. Niin sit mä olin vaan että okei, mä lähden. Koska mä olin saanut niinku treenin tehtyä, mut sit mä yleensä lopetan mun treenin siihen, että mä teen 15-20 minuuttia kardioa. Ja yleensä se on pyörä, koska se on kaikista silleen easein niinku polville, lonkalle, kaikille. Ja se on kaikista kivointa. No, pyörät oli varattu. Niin mä lähdin. Mulla oli hetken aikaa semmonen morkkis siitä, että okei, I'm a failure, nyt kun mä en tehnyt, koska silloin yhdenkin kerran mulla jäi reeni kesken, mutta joskus menee näin. Ja en mä halunnut silleen mennä käveleen johonkin matolle, kun mä voisin kävellä täällä ulkonakin. Niin ehkä mä käyn kävelyllä sit tänään, en mä tiedä, mut en halunnut jäädä ruuhkasalille. Vittu mikä tuuli. Kävin kaupassa kotimatkalla, koska meillä ei ollut mitään aamupalaleipää. Minun leipää ja Eetun leipää. Sitten mä ostin siis tätä en tiedä näkyykö sitä tässä, mutta tätä Gaamin energiajuomaa oli tullut meidän lähikauppaan. Mä ostin yhden tällaisen päärynän ja tää oli ihan sika hyvää. Ja silloin meidän lähikaupan myyjä sanoi, että maista tuota vaaleanpunasta. Nyt mä oikeesti shout out, jos katsot näitä videoita. Hän suositteli maistamaan tätä vaaleanpunasta. Ja tää on varmaan ihan sika hyvä, koska wild strawberry. Mutta vähän energiajuomaa. Mun ystävä Linda, joka tekee myös somea Lily Style, käykö kattoo, ottaa seurantaa, I don't know. Hän sanoi enujuoma. 2 kappaletta enujuomaa. Sitten vähän kananmunaa ja kahvimaitoa. Joo, no niin, kävin suihkussa ja sitten tästä tuli tämmönen pikku stylauskiire. Kun Eetu meni ottaa yhtiä promokuvia, niin sitten tuli vaatekriisi ja teepaita oli hukassa. Mut nyt hänelle saatiin luotua hyvä luukki. Ja nyt mä alan tekemään itselleni aamupalaa. Koska Eetu päästin hänet sitten lähtemään nyt, kun saatiin hommat tehtyä. Eetu voi vaikka myöhemmin, ehkä jos hän haluaa, niin kertoa myös
omista hommistaan tähän vlogiin. En mä tiedä. Hän saattaa haluta pitää myös osa asioista ihan vaan salaisuutena. For the future. Mä en osannut päättää, että haluanko mä paprikaa vai kurkkua, niin mä tein toisen leivän paprikaa, eli toisen kurkulla. Mä nopea editoin yhden videon tässä ja sit mä alan meikkaamaan. Föönäsin hiukset. Siis mä oon aina shokissa siitä, että kuinka pitkät hiukset mulla nykyään on. Jotenkin, en mä tiedä, mulla ei ole siis aikuisena ikinä koskaan ollut näin pitkiä hiuksia. Ja se tuntuu jotenkin absurdilta ajatukselta. Mikä olisikaan parempi hetki tulla kertomaan mun lempparisävytteistä, kun et mä oon just tullut suihkusta? Moi! Haluatko kertoa, missä kävit? Mä käyn just promokuvauksissa. Sen mä sanoin, mutta haluatko kertoa enemmän? It's a secret. No ei se silleen ole secret. Mentiin tuohon Suvilahteen Magitos Studiolle yhden semmosen rock country bandin promokuvauksiin. Kesällä siitä lisää. Tituti! Mä annan mun kulmakarvojen kuivua, niin mä avasin tän energiajuoman. Ja siis tämähän maistuu siis, jos muumilimu ja energiajuoma olisi saanut vauvan, niin tämä maistuu siltä. Tervetuloa vlogitiitto. Wearing the car. Nyt on aika taas huvikuski. Eetu on ratin takana ja minä vlogaamassa tässä. Olipa nyt jotenkin kringe. Tää ei kyllä tule vlogiin tää pätkä. Ai tää ei tule. Mitä vittua nää kantaa täällä jotain tuolia? Nyt lähdetään syömään ja metsästämään vappupalloa ja työkalupakkiin, koska mä päätin, että mä haluun mun siis kynsitavaroille, koska mulla on kynsien tekovälineitä niin paljon, niin niille siis sellaisen siis työkalupakin. Mikä toistetaan? Ghost Skeleta. Nyt soitetaan Skelet-esittäjältä Ghost-apissa Spotify. Kohtaisen olemme päässeet ja tuolta menemme hakemaan minulle vappupalloa. Pidetään peukut pystyssä, että se sieltä löytyy. Ja posankka oli nähtävästi täällä mukana kyydissä. Kyllä. Mennäänkö? Let's go! Siis katsokaa mikä löytyi. Katsokaa mikä löytyi. Hän on nyt meidän vappupallo. Mä näin tän siis tuolla Redin Tokmannilla. Ja sit mä en ole nähnyt näitä enää missä mulla, niin siis kävi tuuri, että oli yksi kappale. Eetu, mikä hänen nimeksi nyt tuli? Jackie tai Papa. Hän on Jackie tai Papa. Kyllä. Olisiko jo susibuffaa aika? Jii. Jufu pitkästä aikaa. Ja mehän mennään aina tänne kauas vaan sen takia, kun täällä on rauhallista ja ei ole liikaa ihmisiä. That's why we go. Siis mä tunnen, että mulla on tulossa tähän ihan sika iso finni.
Mä en niinku tiedä, miksi mulle tulee tällaisia isoja kovia tänne niinku ihon alle. I hate it. Laitan noihin jo olemassa oleviin arpiin tätä. Tää on ihan sika hyvää siis. Auttaa oikeesti. Koska mä en haluis, että mulla jää sellaisia isoja rupia. Mullahan on loppunut siis tää smoothin oma kasvosuihke, mutta tää pullo on niin hyvä, että mä oon siis laittanut tänne, tänne smoothin suihkepulloon tätä Soonyoungin pH Relief Toneria. Ja tää Soothin on tässä siis täydellinen. Musta tuntuu, että mä haippasin näitä Laveran tuotteita mun edellisessäkin vlogissa jo, mutta nää on ihan super hyvät tuotteet. Tää seerumi ja silmänympärysvoide. Ihan super, siis varsinkin tää seerumi ja kyllä tuo silmäympärysvoidekin, siis mä herään niin vauvanaamalla, kun ihminen vaan voi herätä. Tää tuntuu niinku kasvoillakin niin hyvältä tää seerumi. Siis mä tuun oikeesti ostamaan tätä lisää tän pullon jälkeen, koska niinku mä en tiedä, välittyykö tää mun glow edes tän seerumin jälkeen tän kameraan. Mä ajattelin siis tänään ihan tälleen extemporee tulla kuvaamaan tän vlogin, koska niinku mä en ajatellut, että mä olisin kuvannut, koska ihan vaan normivapaa päivä, että mitään ihmeellistä ei tapahtuisi. Eikä tapahtunutkaan, mutta välillä on kiva kuvaa tällaisia näitä ihan peruspäiviä myös. Eiks niin? Ainakin TikTokin perusteella mä saan sellaisen kuvan, että tällaisia ihmiset tykkää myös katsoa. Mut jättäkää ihmeessä kommenttia, että millaisia videoita te toivoisitte näkevänne vielä lisää multa täällä. Näitä vlogeja nyt ainakin tulee, mutta mä mietin, että onko jotkut muut aiheet sellaisia, mistä te haluaisitte nähdä videoita. Kommentteja otan vastaan ja Instagramissa saa ja TikTokissa aina laittaa myös viestiäkin. Ihan luen kyllä useimmiten kaikki, ellei ne eksy johonkin väärään johonkin suodatettuihin kansioihin, mutta yritän aina kaikki kyllä lukea läpi. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Ota kanava tilaukseen ja jätä kommenttia, tykkää, bla bla bla. Mä oon aina halunnut sanoa näitä kaikkia asioita, mutta nyt mä oon actually a YouTuber. Kiitos myös 500 tilaajasta. Olen tosi otettu siitä, mutta nähdään taas ensi videossa. Moikka!